Tervetuloa Transformation pariin. Mä en tiedä mitä mä duunaan. Ai mä en oo pelissä edes mukana ja mä ohjailen vaan tätä peliruutua. Mitä helkkaria tää... No joo, selvä. Selvä homma. Näinhän tämä pelittää tämä homma. Joo. Ei tätä osaa enää pelata. Miten tää muka... Apua, kukaan ei edes tiedä kuka minä olen. Pystyykö me jotenkin... Minä olen täällä, Rimasaurus, tässä näin. Tässä olen minä. Elikkäs, okei, pelin ideana on, että kaikki saisivat tyyliin ottaa tuosta juustosta, juustoa, eikö siis hä? No, anteeksi, etten minä osaa pelata. Olen hyvin pahoillani. Kiitos, kiitos avustanne. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitoksia, herra XXXXXXX Red. Ei, apua. Eihän tästä mitään tule. Pitäisikö tästä mukaan jotain tullakin? Tota, mihin täällä nyt on niinkö tarkoitus? Älkää, antakaa minullekin juustoa. Haluaisin tuon juuston tuolta. Voisiko joku antaa minulle tuon juuston ystävällisesti? Juusto. Juusto, jos saisin. Iloiseksi mä tulisin. Joku tanssii meidän kanssa. Yeah. Ok. Mitä? What the fuck? Ok. Sellainen peli. Ja vastaan nyt tuon. Ei! Hei. Kiitti vaan. Minä menen sitten muualle. Oli synkkä ja myrskyinen yö. Rimasaurus yritti saada juustoa, mutta hänelle juustoa ei suotu. Pitäisikö mun katsoa, missä se juusto on, niin kun mä liikun mihinkin? Okei, salama iske. En mä nähnyt sitä. Hei, ihmiset, mihin mun pitää mennä? Tai hiiret, mitä te ootte? Antakaa juustoa! Juustoa, minä tapoin itseni. Mulla on huusita kakko, kakko, ihmeen kakko, ainoa kakko. Minulla on kaikki kaukomuniikki. Minulla on lippis, minulla on housut, minulla on aurinkolasit. Minulla on naisia, pyssyn, kakka, pökynä. Joo, mä oon läski. Minulla on pylly, aivan kamala. Oi, oi, äkkiä korkuu, tämä on ihan paskaa musiikkia. Joo, joo. Oho, mä selviydyin. Hups. Samaani auta! Tarvitsen juustoa! Minä istahdan tähän odottamaan. Te saatte hoitaa homma. Minulla ei ole mitään tehtävää. Minä vain istun tässä ja odotan. Assehiiri sanoo, että se tarkoittaa sitä, että hän mietiskelee, että kuinka minä autan tuota avutonta pientä Rimasaurusta. Ylös tahtoisin mä mennä. Ai mä voin hyppiä sun päälle. Minä en pääse samaani sinne ylös, kun minä olen liian läski. Samaani auta! En mä voit sinne tulla. Eikö voinpas? Mitä? Miten mä äsken pääsin noin? Mitä? Miten tää on mahdollista? Minä olin ymmärtänyt tämän pelin aivan väärin. Mitä sä teet? Samaani, ei! Samaani! Samaani! Ei! Ei, samaani! Samaani, ei! Samaani! Lentäminen on mukavaa, joo joo joo. On mukavaa tämä lentäminen. Kaikki tykkää aina lentää. Mä menen väärään suuntaan ainiaan, joo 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 joo. Moro, mikä jätkälle kuuluu? Onko kuva ulo? Ha ha ha. Ho ho ho. Ha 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 ha. Hyvät naiset, oh herrat ja naiset ja herrat. Tuota noin, apua, mitä minä teen, mitä minä teen? Ei, älä tee sitä, kato, kato. tuohon tuommoinen. No, mitä? Onko täällä jotain kinastelua menossa kinalla ja moikinalla? Assehiiri, minä olen jumissa. Assehiiri, kun minä en osaa liikkua. Liikkuminen on vaarallista.
Asse hiiri, tydyn tydyn, asse hiiri, on asse hiiri, tydyn tydyn, se on. Asse hiiri, tydyn tydyn, se on. Asse hiiri, tydyn tydyn, tydyn. Minä olen vihainen hiiri, asse hiiri, vihainen hiiri, asse hiiri. Minä rakastan kaikkia, oi minä rakastan kaikkia. Terve, minun nimeni on Lentävä Hemuli ja minun kohtaloni on... Kuinka mä muuten on? Onks mä sinin? Eikö mä oon pinkki? Tuohon tommonen noin. Ja sitten laitetaan tuohon vähän tommasta noin. On nätti. Siitä vaan ylitte. Terve menoa. Tsu venga, hala biitsi vuala. Venga oe, venga oe. Tsu venga. Tuo meni aika hyvin. Minähän tein sen aika hyvin. Enkö tehnytkin? Enkö? Ei sitten. On mulla lasit ja suklaa suussa vaan. On minulla kuulokkeet ja laatikko putoaa. Kuukoira. Koira vailla menneisyyttä. Asse hiiri. Asse hiiri, me menemme nyt. Meidän on tullut aika asse hiiri mennä. Apua, asse hiiri, pelasta minut. Asse hiiri, asse hiiri, asse hiiri, asse hiiri. Lollero. Kirjoitetaan näin. Lollero pelastaa tilanteen. Miten tästä muuta? Mä enää muista. Se on nyt se ongelma, että kun mä... Juusto tuli esiin. Minä löysin juustoa. Hyvästi, hyvät naiset ja kakat, minä en lähde mihinkään. Apua, nyt ollaan vaarallisilla vesillä. Op, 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 no onpa helppoa. Op, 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 op. Hopla. Juustoa, täytyy viedä juusto perin, minun täytyy voittaa tuo tyyppi. En voittanut sitä, ei se haittaa. Ei se haittaa, ei se maailmanloppu ole, eihän. No ei. Nyt hypitään seinää pitkin ylös. Täydellistä. Täydellistä. Minä onnistuin. Hyvästi. Nyt hoidetaan tämä yhdessä, herra Viiksitonttu. Meidän on pelastettava heidät pulasta. Moi! Moi vaan taas kaikille. Minä olen Seppo. Jaha, sehän meni hyvin. Täydellistä. Oikein täydellinen suoritus. Joo. Huu! Jaha, se on sisällä. Noniin, kuukoira. Mister Kuukoira, voisitteko te auttaa minua? Kiitoksia, Mr. Kuukoira. Mr. Kuukoira, saanko mä mennä tähän? Pff, ei sitten. Se hyppäsi alas ja kuoli. Minä hyppään tuohon. Yeah, bitch. On mulla putsit ja mä soitan kitaraa. Siellä olisi sellainen paikka. Mennään ilmapallolla tuonne. Sä pystyt siihen ilmapallo... Yeah! Yeah, pizza! Minä olen shamaani. Hyvää päivää, arvon rouvat ja herrat. Tässä on teille ilmapallo. Menkää siitä ylitse, jos uskallatte. Minä lähden itse tällä ilmapallolla nyt lentoon. Täältä tulee lisää ilmapalloja. Olkaa valmiina ottamaan ilmapallot vastaan. Toivon, että sinne pääsette sinne, hyvä. Apua! Se oli lähellä. Läheltä piti tilanne. Tästäkö pitäis mukaan päästä, hä? Pitäisikö tässä mukaan päästä, hä? Pitääkö? Oi, mä pääsin. Minä olen taitava.
Minä tein se. Miten mä tonne mukaan pääsen? En mitenkään. Eihän, pääseekö sinne? Voisiko siitä mennä läpi? Vastaa mulle yhteen asiaan rehellisesti. Voiko tästä hypätä läpi? Ei. Ei sitten. Nämä hiiret on niin tyhmiä, että ne ei osaa kiertää tuota lamppua. Tai ylipäätänsä tuota ihme kynälaatikkoa. Aaaa! Kynäkuppia, mikäli sitäkään ne ei osannut kiertää. Kiitos avusta, juusto. Ei juusto, kun mikä sä oot, hiiri. Täydellistä. Haluan tuonne ylös. Päästä minut ylös. Please. Ei, ei! Taivas lumoa yöt. La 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 la. Älä vie minun ilmapalloani tuonne. Ei, mitä sinä teet? Okei, okay, hyvä. Okei, okay, okei. Okay. Mä osaan tää. Ei hätä. Okei, okay, hyvä. Nyt. Oi. Ei ole enää paljon aikaa jäljelle. Ei, minun on pakko saada tuo ilmapallo. Ei ilmapallo, kun tuo juusto. Juokse. Sinä pystyt siihen. 6, 5, 4, 3. Yes. Kuukoira. Koukuira. Miten sä tuon teit? En tiedä. Eikä kiinnosta, mä hyppään tänne. Tadaa! Etpä osannut tehdä näin. Nyt minä lähden ilmapallolla lentelle. Taivas ei lumoa. Kato, mähän autan tuota samalla. Olkaa hyvä. On ilo olla avuksi, mister... mister... Mitähän tapahtuu? Aha, ok. Minä olen... minä. Mitä täällä tapahtuu? Ai mä liikutan tällä tätä juttua. Eikö liikutanko? Mä okei okay, ymmärrän. Jännä. Anteeksi, että olen hidas. Olen hyvin pahoillani tästä. Miksi toi yksi ei? No niin, hakeehan sekin juust. Se ei toimi! Se ei toimi! Mitä täällä tapahtuu? Taivas lumoa yöt! Lalalalalala! Auta minua, hiirienkeli! Tarvitsen apua. Minä olen pulassa. Miksi minä nauran, jos minä olen pulassa? En tiedä. Kiitos kun katsoitte tämän surkean tylsän videon. Oli ilo tavata. Hyvästi. Mitä mä kirjaudun ulos? Se on seuraava kysymys. No jaa, painetaan pois.